uuden videon pariin. Tää video on This or That. Joo, sori, mä en osaa lausua tota. Mut siis joo. Ja mä siis laitoin Googleen että This or That kysymyksiä SSO. Niin taas tuli aika hyviä, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt näitä vähän katsoa ja joo. Mutta joo, no mä katon ekan kysymyksen, niin joo. No täällä on ponit vai hevoset. Niin mä sanon, että kyllä mä sanon hevoset. Tai mä tykkään aika paljon hevosista. Mä tykkään oikeassa elämässä ja SSOssa enemmän hevosista. Joo, siitä tulee että semmonen musta ruunikko vai sitten kirjava tai voikko on, tai siis no sanotaan aika ruunikko tai musta. Niin mä sanon, että mä sanoisin, että kyllä mä sanon ruunikko, koska silleen no musta on silleen aika tylsä. Tai tää on mun mielipide. Mutta niin. Sitten voikko vai kirjava, niin mä sanon kirjava. Mä tykkään tosi paljon tämmöisistä hevosista, tämmöisistä täplikkäistä ja tämmöisistä hevosista, niin ehdottomasti kirjavat hevoset. Sitten täällä on että starterhevonen tallissa vai laitumella. Niin mä sanon, että no mä sanon kyllä laitumella, koska mä ratsastan sillä vaan, jos mä teen tarinaa. Koska niin, no mä tiedän. Sitten uudet hevosrodut vai vanhat hevosrodut. Niin siis mä sanon, mä en tiedä kumpi. Mut kyllä mä sanon nää tämmöiset 3G:nin nää ehkä joskus 2020 tehdyt hevoset, niin on aika kivoja. Sitten täällä on tämmösiä, no